Joo, 1500 se tutkimista. Miksi se hörähäkkän? No kannenpultit oli tosiaan löysällä ja nyt kun mä sain kannen pois tästä, niin tää on ihan hyvän näköinen tämä kansi. Ei mitään heikkoa. Tuo on varmaan vakio tuolta, mietin, että mitä tuo on. Sitten. No ensinnäkin tässä ei ollut kannen tiivistettä. Ollenkaan. Tuolla on venttiili osunut mänttään. Tuolla on joku silippu. Joo, siellä on silippu. Sielläkin on vähän ventti. Siellä on ihan pulttikolissuja. Sitten tämä mäntä se on pahin. Tuolla on kolissuja. En kyllä tiedä mikä olisi voinut olla. Tehnyt noin pahaa jälkiä, mutta se on semmoista näitä rahoja. Ja tämähän on siis 1500, niin 1200 on tuolla ja en tiedä missä kunnossa siinä on tuo kansi, mutta tai kone ylipäätään, kun se on jumissa tällä hetkellä. Tutkitaan ja hutkitaan.